Hola, meikäläisen nimi on Jontonoks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että käytin tänään katsoa asuntoa. Joo, tänään oli sellainen asuntonäyttö, niin sanotusti. Ja ihan hieno oli. Olikin ja joo. Se on niin hieno asunto, että ja siinä on kaikki kivat lähellä, esimerkiksi kukukulma ja sitten on kaupat lähellä ja sitten niin. Vitsi, kun en ole latannut ohjaita. Niin poispäin. Ja siellä etupihalla oli jotain, missä olet sillota. Siellä oli keinoja, tuolia. Niin. Just sopiva asunto mulle. Mut nyt pidetään peukkuja, että nyt pidetään vaan peukkuja, että mä saan sen. Että joo. Joo. Joo, oli kyllä 5/5, tosi hieno asuntoja. Ja. Niin. Mä epäilen, jos mä pääsen muuttamaan, niin mä epäilen, että mun pleikkari tulee olohuoneeseen. Joo. Näin on. Se, joka vielä asuu siinä, niin
Se taitaa olla musiikkinainen, koska siinä oli piano ja basso ainakin, mitä mä kattelin, niin siinä oli. Taitaa olla musiikkimimmejä. Mutta joo, se on sitten moro ja tilakanava. Tila, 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 kanava, tila, please, kanava. Jos ei tilakanava, niin tulee joka päivä videoita, jos ei tila.